Minun nimeni on Sirpa ja minä tykkään lajitella roskia. Minä lajittelen tietysti aina heti kun löydän roskan. Nyt minä katson täällä roskia. No, lasketaan lehti nyt roskaksi. En löytänyt mitään, olen niin hyvin lajitellut kaikki raskat roskikseen. Joten näin. Näin minä laitan aina roskat ulkona. Mutta seuraavaksi näytän, miten lajittelen kaikki biojätteet ja kaikki lehdet ja kaikki. Okei. Nyt me olemme jätteiden lajittelukeskuksessa. Tämä on kaikkien jätteiden ydin. Ja nyt minä vähän esitellen, mitä täällä lajitellaan. Niin kuin sanoin aikaisemmassa, että täällä oli vain paperi ja biojäte juttuja. Joten eikö menoksi? Kuivajätteet. Nyt minä näytän teille, miten lajitellaan kuivajätteet. Kaikki eivät tiedä, mikä on kuivajäte, koska kun kaikki laittavat niin kuin biojätteet ja kuivajätteet samaan, niin minä laitan tietysti erikseen kuivajätteet. No niin, no kuitenkin, katsotaan nyt tuonne sisälle. Avaan sen hiljaa. Siellä näkyy, näette varmaan kaikennäköistä tämmöistä sälää, kuivajätettä, minkälaista, ja tämä lemu on oikein pistävä, mutta niinku tuommoista. Tämä ei kuulu tänne. Heitin sen pois, sillä se ei kuulunut tänne. Mutta esimerkiksi tällaista moskaa täältä löytyy. No anyway, kuitenkin en nyt näytä täältä enempää. Ja niin, tässä on minun suuri ystäväni biojäte. Ainakin tuoksu. Sitä minä rakastan oikein hemaiseva. Minä hieron joskus biojätteitä itseeni, koska yritetään. Tuo oli sitten salaisuus. No mutta kuitenkin unohtakaa se saman tien. Mutta nyt katsomme tänne sisään. Katsokaa, mitä siellä on. Tämä tuoksu. Tänne tuoksu. Ehkä näyttää varmaan tuolla. En voi näyttää näytteitä, mutta siellä on biojätteitä ja sitten siellä on kaiken näköistä erikoista ruokaa, mitä yleensä laitetaan, niin pääasiassa ruokaa, mutta en oikein pysty hengittämään kunnolla, joten pistetään tämä kiinni tästä, niin, tässä näette seuraavan lajittelun, tai siis kolmannen lajittelun. Täällä on pahvilaatikoita. Minä en oikein tiedä, mitä tämä rykelmä on. Yleensä ne ovat jossain ihme jutussa. Ota hetki. Minä pelastin sen tänne. Tuo kuuluu tänne. Anteeksi. Ilmastoviikaa. Mutta kuitenkin tässä on tällaista pahvilaatikosälää. Yleensä niitä ei tarvitse, koska ne menevät kierrätyksen tietysti. Tää voi tehdä uusiopaperia. Ja ne ovat tällaista joustavaa, oikein hyvin joustavaa. Niin, mutta kuitenkin nämä pahvilaatikot. Ota hetki. Anteeksi tuo äskeinen minulla tuli hirveä pissähätä, minun piti käydä puskassa, koska yleensä kun minä raivostun, niin minulla pissat housuun. Mutta mihin me jäimmekään? Nyt näytän teille seuraavan lajittelutavan. Onko se paperit vai onko niitä enää? Se on paperit. Joo. Nyt tulee neljäs tapa lajitella roskat. Eli se on keräyspaperit. Nyt minä tulen oikealle puolelle. Nyt minä näytän teille tämän sisällön. Että tiedätte varmasti mitä tänne laittaa. Katsokaa. Siellä näette paljon lehtiä. Ja tänne siis tuodaan kaikki lehdet, joita te ette enää lue. Ja esimerkiksi tässä varmaan niin kuin vanhat lehdet. Niitä varmaan et tarvitse, niitä turhaa pitää kotona, joten tässä esimerkiksi näkyy sää. Jos sinä et ole vaikka saanut vaikka lehteä, niin tämähän on oiva lukupaikka. Tänne voi tulla vaikka lueskelemaan tai ottaa lehtiä. En minä usko, että sinä haluat roskikseen lueskelemaan, mutta anyway. Tässä taisi olla kuitenkin, minä pistän tämän kiinni, koska minä en oikein, noin. No niin.